Intimies Bones tuli kylään! Haloo! Oi niitä on mun oma koti. Oi! Pulla! Tuu tänne! Pulla! Oli kyllä hyvä pulla. Mennä siinä ylös. Kameramies, auta! Koitassa leffotemppu. Se ei mennyt kuin elokuvissa. Indiana Jones toimia. Maistan aarteen. Kyllä mä jaksan. Arre! Missä on? Arre, missä on? Ai siinä se on! Karkkia! Niin paljon karkkia! Jaa, terve vaan kaikki, että se on niinku tässä ja nyt mä kerron teille semmosen asian, että niin sellaisen asian, että Terve! Kuka hemmetti sä oot? Et sä tunne? No en tunne. Et sä tunne mua? No en tunne. No Intimies Bones! No tervetuloa. Karkkia! Hiljaa! Niin ne ajattelin kertoa, että Elektronilla on siis koneen rikki eikä se nyt pysty editoida tai mitenkään ladata videota tubeen tai tällaista. Ei edes pysty aukaista sitä konetta silleen melkein kunnolla, että se ei pääse Windowsiin sisään tai jotakin tällaista. Niin siis mä nyt tunnen editoimaan nää suurimmat osat nyt videosta, mitä nyt tulee olemaan tai tulee tulemaan Puttis Productionsille. Ja ja eikä välttämättä tuu olemaan niin tai tulemaan niin paljon videoita kuin yleensä. Joten anteeksi siitä, mutta me yritetään alkaa tai keksiä jotakin, että alkaa tulemaan videota. Joten eikä siinä muuta. Ai kiitos, että on karkkia! Älä mun karkkia! Mä en ole oikeesti Intimies Bones, mä oon elekätön.